Ollaan täällä Keilaniemessä Innofactorin vieraana ja meillä haastattelussa seuraavaksi Innofactorin toimitusjohtaja Sami Ensio. Tervetuloa Sami taas haastatteluun. Kiitoksia, tervetuloa tänne. Joo, kiitos paljon, kiitos paljon. Hei, pähkinäkuoressa voisitko aloittaa kertomalla Q4 ja koko vuoden teemat? Ilman muuta joo. Q4 meni sinänsä varsin hyvin. Ensimmäisen kerran koskaan niin yhdessä kvartterissa mentiin yli 20 miljoonaa euroa liikevaihto, 20,5 miljoonaa euroa tuli liikevaihtoa, joka on niin kuin varsin hyvä suoritus. Siinä oli niin merkittävä kasvu 17% niin edelliseen vuoteen. Eli tosi sinänsä hyvä ja orgaaninen kasvu oli siellä kvartterissa tosi kivaa, että se oli melkein 13%. Vaikka me jouduttiin siinä sitten tekemään semmoinen 400 000 euron vähennys yksittäisen projektin saamista epävarmuuteen liittyen. Eli olisi ollut ehkä vieläkin parempi sitten, tai olisikin ollut ilman tätä. Ja käyttökatekin oli sinänsä hyvä, että 2,6 miljoonaa euroa, jossa kasvuu melkein 60%. Ja sinänsä se on meidän historian paras myös käyttökateille, joten tästä yhtä kvartteria huomioon, jolloin myytiin tämä Prime-liiketoiminta, jolloin saatiin sitten sitä liiketoiminnan myynnistä tuloja. Eli operatiivisesti myös paras käyttökate. Eli kaikin puolin niin kuin hieno kvartteri ja meidän tilauskantakin pysyi tosi korkealla tasolla, melkein 76 miljoonaa euroa, siinä kasvua 4% edelliseen vuoteen verrattuna. Eli siinä mielessä saavutettiin niin kuin mun mielestä tosi mainiot luvut tuossa Q4. Ja sitten jos ajatellaan koko vuotta, niin 71,1 miljoonaa euroa liikevaihtoa, historian paras liikevaihto koskaan Innofactorilla ja siinä kasvua 7,2%, jossa orgaanisen kasvuosuus 4,6%, eli sinänsä oikein mainio luvut myös koko vuoden osalta. Ja käyttökatteessa 7,8 miljoonaa euroa, joka on sinänsä 11% liikevaihdosta ja siinä tietenkin nämä samat vähennykset vaikuttaa kuin tuolla muuallakin ja toisaalta sekin on niin kuin paras koskaan käyttökateelle ei sitä Prime-liiketoimintaa myyntiä oteta huomioon. Että kokonaisuudessaan sanoisin, että tuo vuosi parani oleellisesti loppua kohti, että me alkuvuosi H1 oli vähän hankala meille, varsinkin tuo Q2, mutta sitten Q3 saatiin jo kohtuu hyvin hommasta kiinni ja sitten varsinkin Q4 tehtiin varsin hyvää jälkeä, sanotaanko näin. Se, mitä me seurataan aika paljon, on tuo orgaaninen kasvu, ja se tosiaan, niin kuin sanoit tuossa H2 on ollut erityisesti hyvä Q4, niin mitä sitä on ajanut? No, kyllä mä näkisin, että se on ensisijaisesti se, että on kiinnitetty erityistä huomiota tämän toiminnan tehokkuuteen ja erityisesti laskutusasteeseen, että meillä on laskutusaste noussut useita prosenttiyksikköjä niin kuin tästä Q3 aloitettiin ja Q3 lopulla ennen kaikkea niin kuin syyskuussa ja sitten varsinkin tuossa Q4. Eli ihmiset on tehnyt enemmän asiakastyötä ja se on ollut se, sanotaanko se kulmakivi tässä asiassa. Toki meillä on tullut vähän lisää ihmisiäkin ja varmaan alihankinnan käyttöäkin on tehostettu, mutta erityisesti tämä niin kuin toiminnan tehostaminen ja laskutusasteen nosto on ollut avainasemassa tässä. Sitten kääntäen ehkä tuosta niin näkee sitten, että se epäorgaaninen kasvu, kun katsoo niin H2, niin vaikuttaa, että Invenkossa ei ole mennyt kaikki niin kuin edellisenä vuonna. Miten itse kuvailisit tätä, että onko? No joo, ehkä siinä saattaa olla pieni pettymyksiä siihen nähden, että kun yritystä ostettiin, mitä silloin ehkä kuviteltiin liikevaihdon tasosta. Jokaisessa yrityskauppahan liittyy tämmöisiä tilanteita, että se on kuitenkin tämmöinen muutostilanne, niin saattaa joitakin ihmisiä lähteä. Meilläkin on muutamia ihmisiä sitten Invenkolta lähtenyt ja muuta. Sinänsä se asiakaspuoli on toiminut kyllä varsin hyvin ja siellä on tullut kyllä hyviä kauppoja ja niin edelleen. Ehkä siinä henkilöstö on vähän lähtenyt ja muuta ja sillä ei ole päästy sitten ehkä liiketoiminnan osalta ihan niin isoon volyymiin kuin olisi haluttu. Toisaalta sitten se vaikuttaa toki myös kauppahintaan, eli siellä oli tämä
ehdollinen kauppahinta, earnout-kauppahinta, niin nyt me arvioidaan sitten, että sitä ei tule maksettavaksi. Eli sanotaan niin kuin osakkeenomistajan näkökulmasta voisi ajatella, että se on niin kuin plus miinus nolla, mutta joka tapauksessa tietenkin ainahan sitä toivoo, että ostaa minkä tahansa yritykselle, että se vaan jatkaisi kannattavaa kasvua tästä ikuisuuteen, mutta yleensä nämä yritysostohetket, se alku varsinkin, voi olla aina tai melkein aina siinä on omat haasteensa, mutta sinänsä mun mielestä tässä loppuvuotta kohti ja tällä hetkellä niin porskuttaa tosi hyvin, että eiköhän ne niin kuin isommat haasteet siinä ole selätetty niiden muutaman ensimmäisen kuukauden aikana, kun yrityskauppa on integroitu osaksi meidän toimintaa. Sitä me yleensä keskustellaan myös maantieteellisesti, se kiinnostaa teitä kaikissa Pohjoismaissa, niin voisiko lyhyesti käydä läpi, että mikä tilanne oli nyt kuun nelosella ja ehkä mitkä lähtökohdat tähän vuoteen? Suomihan teki mahtavan nousun niin kuin siitä niin kuin alkuvuodesta ja Suomessa ehkä oli se paras niin kuin positiivinen kehitys, sanotaan silleen loppuvuonna. Norja ja Tanska teki koko vuoden tosi hyvää tulosta, eli he jatkoivat sitä niin kuin myös kuun nelosella. No, Ruotsi verrattuna alkuvuoteen oli jotenkin positiivista, että Ruotsi ei tehnyt 2 viimeisellä kvartterilla tappiota, vaan pystyi tekemään niin kuin positiiviset tulokset siellä. Toki liikevaihto meni pikkusen alas. Ruotsissa meillä on aika paljon nyt sitten niin kuin tapahtumassa ja tapahtunut jo muutoksia, että maajohtajahan siellä vaihtui tuossa syksyllä ja siellä ollaan vähän organisaatiota uudelleen muuttamassa ja tekemässä niin kuin asioita ja mulla on vahva usko siihen, että Ruotsi saadaan niin kuin positiiviseksi ja kasvu-uralle sitten takaisin tänä vuonna. Ja siellä on niin kuin paljon positiivisia asioita, muun muassa se, että ensimmäinen tämmöinen Dynasty-keissi on saatu Ruotsiin myös myytyä ja mennyt erittäin hyvin tämä toimitus. Ja toivotaan, että saadaan lisää kauppoja siellä ja siitä saadaan niin kuin yhtä uutta tukijalkaa sitten taas Ruotsin toimintaan. No tuosta päästään hyvin just tuohon seuraavaan kysymykseenkin Dynasty-tuotteeseen. Niin siinähän teillä on vahvaa kysyntää ollut Suomessa jo parikymmentä vuotta, vahva markkina-asema ja tilauskantaa vaikuttaa olevan hyvin. Nyt te puhutte just aika, niin kuin sanotaanko, positiivisin sävyin just niin kuin tästä muista Pohjoismaista ja erityisesti Ruotsista, niin voitko vielä vähän enemmän avata sitä, että onko se myyntiputki vai mikä teille lisää niin kuin luottamusta siihen? Nythän on referenssiä kuitenkin. Joo, se ensimmäinen asiakas ollaan ottamassa käyttöön nyt kuukauden sisällä tai muuta, että se myynti tehtiin silloin viime vuoden puolella, että se on saatu toimitettua asiakas ottamassa sen käyttöön, eli ensimmäinen tämmöinen referenssi tulossa ja tyytyväinen asiakas, jossa me vuosikertomuksessakin tulee olemaan referenssiasiakkaana sitten. No tietenkin se myynti on siinä niin kuin tärkeää, mutta kun sä menet uuteen markkinaan, niin se markkina on vähän erilainen, sun pitää oppia ymmärtää se, siellä on eri kilpailijat, siellä on niin kuin hinnoittelu tuotteille vähän erilaista, ei ehkä totuttu näin hyvään tuotteeseen, joka on näin laadukas ja näin laaja. Et siinä on monenlaisia asioita, mitä pitää saada tapahtumaan. Me ollaan opittu joka kerta, kun me ollaan myyty keissiä, että ymmärtämään paremmin kilpailutilannetta, asiakkaita. Tuote on kehittynyt, se on käännetty niin kuin se sama termi, vaikka meillä on ruotsiksi ollut se tuote niin kuin suomenruotsalaisille asiakkaille, niin Ruotsissa käytetään eri termejä, on pitänyt tehdä tämmöistä. Siinä on niin kuin paljon tapahtunut edistystä ja sinänsä me uskotaan kyllä, että asiakaskysyntää tuntuisi olevan ja me opitaan koko ajan paremmaksi siinä ja nähdään se positiivisena. Mutta halutaan ensin keskittyä Ruotsiin tai Dynasty-myynnin, ulkomaanmyynnin osalta ja sitten sen jälkeen joko Norjaan tai Tanskaan ei ole tehty vielä päätöstä, kumpaan mennään sitten seuraavaksi. Sitten lopuksi vielä näkymistä sen verran, että Q3:llahan muutamat sektorin toimijat jo vähän varoitteli etupeltoon niin asiakaskysynnän epävarmuudesta. Q4 nyt ehkä ne, jotka on raportoinut jo, niin siellä on tullut samaa viestiä ja myös pohjoismaisella tasolla. Niin miten Innofactor, miten te näette niin kuin tämän vuoden näkymät, onko tämmöistä epävarmuutta näkyvissä? Ei olla kyllä niin kuin havaittu. Et meillä on tosi vahva tilauskanta. Se on se 75 miljoonaa euroa plus sitten kun sinne me ilmoitettiin, että vähän yli puolet siitä 22 miljoonan puolustusvoimien keisistäkin sinne niin kuin lisätään, niin meillä on silleen tilauskanta tyyliin vuoden liikevaihdon verran tai ehkä voi olla ylikin. Et siinä mielessä niin kuin ei ole kyllä kauheasti havaittu. Voi olla jotain yksittäisiä asiakkaita, mutta kokonaisuudessa ei ole tämmöinen niin kuin
huomio meillä tullut. No, mukava kuulla, mukava kuulla. Toivotaan, että ei sitten tule yllätyksiä vuoden aikana, mutta ei ainakaan tällä hetkellä näytä, että tuon tyyppistä kehitystä olisi tapahtumassa. Hieno homma. Hei, kiitos Sami haastattelusta ja tsemppiä tähän vuoteen. Kiva, kiitoksia paljon samoin teille.